moottoripyörävakuutukset ja mitä aloittelevan motoristin niistä kannattaa tietää. Eli vakuutuksia on kahta eri laatua tavallaan. On olemassa tämä liikennevakuutus, joka on pakollinen, ja sehän korvaa siis käytännössä, jos sä ajat jonkun päälle ja jollekin toiselle koituu vahinkoa siitä, se korvaa sen. Ja sitten on kaskovakuutuksia, jotka sitten korvaa sulle aiheutuneita vahinkoja, jos sä esimerkiksi itse kaadut. Näistä tyypillisen, ehkä tämmöinen niin kuin klassinen motoristin turva on tämä tämmöinen kaatumis- tai törmäys- tai tieltä suistumisturva. Eli jos sä menet ja kaadut yksinäs tuolla pyörällä, niin se korvaa sitten sen. Ja yksi asia, mikä kannattaa tehdä, on kilpailuttaa eri vakuutusyhtiöt siitä sun pyörästä, että missä on halvin, etenkin jos sulla on se törmäys- tai kaatumiskasko, koska eri vakuutusyhtiöiden välillä on todella paljon heittoa eri moottoripyörämerkkien ja mallien kohdalla siinä hinnassa, ja tällä sä voit parhaimmillaan säästää useita satoja euroja, kun vähän viitit soitella eri yhtiöihin ja kysellä, että minkälaista hintaa niillä olisi just sulle, just sun pyörään. Mutta näillä vinkkeillä eteenpäin, ei muuta kuin kilpailuttaa vakuutuksia, ja varmaan näihinkin kommentteihin tulee jotain vakuutusmyyjää tyrkittäen omia vakuutuksiaan, niin ei muuta kuin ottaa yhteyttä.